toi. Niin katajas alhaalla. Vasemman reunasta nousi. Leffa. Onko se toi? Mitä se on viivassa? Tuu vähän alas. Sen meni. Meni. Täytyy kätellä säpi pinnakunkkuun. Onneksi alkaa. Kamat jäi yllättäen saunakulmalla, kun lähdin juoksumaan. Tai nyt ihan juoksumaan. Se on meiltä kunto kesken. Saatana. Miltä ne tuntuu? Oi. Tatsi ja Etämaa varmaan. Miltä ne tuntuu? Ihan jees. Ihan jees. Kun Petteri nyt saa lintuasemasta Sponde. Oi antaa. Saari Sponde kaikilla. Se oli tuossa katajassa ja tossa. Joo. No mut mä näin sen, en mä siis nähnyt, mä näin vaan parilla silmällä linnun. Okei. Eikö se riitä? Mä näin se kiikarille helvetin hyvin. Koittakaa nyt pitää, että vielä. Mä laitoin Tatille ja Etämaan tekstiviesti. Joo. Tatsi ainakin kuittasi, että kyllä perillä meni.